Atten Slip Active teippivaipat on suunniteltu käytettäväksi vaikeasta erittäin vaikeaan inkontinenssiin. Tuotteita on saatavana 3 eri imukyvyssä, 8, 9 ja 10 ja 2 koossa, M ja L. Ennen kuin alat käyttää tuotetta, on tärkeää, että mittaat lantion ja vyötärön ympäryksen ja käytät näistä mitoista suurempaa valitessasi sopivaa kokoa. Avaa tuote kokonaan ja aseta teippivyöt selkäpuolelle. Taita vaippa pituussuunnassa kuppimaiseksi varmistaaksesi, että vuotosuojat kääntyvät ylöspäin. Aseta suoja haaroihin niin, että se on lähellä kehoa ja istuu hyvin nivusista. Vedä siivekkeet eteen ja käytä sivuilla olevaa sinistä tarraa apuna vaipan kiinnittämisessä. Kiinnitä sitten teipit napakasti suojan vedenpitävään pintamateriaaliin. Teippejä ei saa kiinnittää ihoon. Käyttäjän kehon mallista riippuen kiinnitysvyöt voivat asettua päällekkäin, vastakkain lähelle toisiaan, sivuille lähelle vaipan reunaa. Ennen suojan vaihtamista tarkista kosteusindikaattori. Jos siitä on hävinnyt yli puolet, tulisi tuote vaihtaa. Mikäli sinulla on kysymyksiä, olethan yhteydessä meihin.